Joo, elikkäs tällainen meno oli Kuumotusmiehen salkkaristriimissä, jossa mummo haluaa nuorta lihaa. XD-epin meno !DDD. Terve. Kuule, sopiiko sulle tänään kello 14? Mä olen silloin täällä kyllä töissä, että... No, mutta sä oot vaikka omistaja. Katsotaan pojat töihin. Mitäs sulla on mielessä? Seurahuone. Huone 609. Koputa 3. Riitta, hei. Sä et voi olla tosissaan. Olenpas. Mä olen menossa naimisiin. Ja mä olen naimisissa. 609. Hei,